Morjesta Pirille ja Sadonikeille huomenta päivää ja Erikselle morjesta, niin ajateltiin, että pelataan se vähän fanianäriä ja juoa vittu viinaa, niin viinaa samalla, niin. No niin, morjesta Fingamerillekin, että on. Kyllä. Et pistäkäähän peli kutsua, niin pelataan huttitiimeillä tosissaan niin tätä hommaa. Morjesta Smoke Koskelle ja Nestorillekin morot, niin saisinko jotain NH8 kun oli? En mä edes nyt valitettavasti. Vaikka näin alussa anna yhtään mitään, niin. Pelaa mua vastaan. No mä sanon, Nikke Finn, tiedän sun tason, niin mä ajattelin, että jos joku muu tulee noppaa, sanon Nikke Finn huttiin kutsua, niin lähdetään kokeilemaan. Niin, pistähän kutsu tulemaan, niin mä hyväksyn sen sitten täältä näin. Ihan sama, pistäkää kutsua, kuka tulee ensimmäisenä, niin sen kanssa lähdetään peliin pelaamaan. Niin. No Apotsi ei ainakaan, sä et nyt pääse ainakaan ensimmäisenä, että ette ole jonossa ensimmäisenä. Et ei kannata ruikuttaa Apotsi liikaa. Sori vaan. Pääset sä sitten Apotsi kolmantena pelaamaan. Niin, pistääkö Nikke kutsua vai ei? Et, voihan mäkin laittaa kutsua tuosta noin pelaa ystävän kanssa ja joo, no niin, no laita vaan, mä odotan ihan pieni hetki, jes. Poistutaan täältä. No en oikeastaan oo vielä pleikalla, mutta jos striimaat silloin, pääsen pleikalla, niin voihan mä haastaa. Milloin sä Fingamer pääset pleikalla, se riippuu ihan siitä. Niin. Veeti, tossahan otsikkohan lukee, että Fani NR ja striimi. Päivitä sivu, niin sä näet sitten oikein otsikko. Ehkä 30 minuuttia on mä Fingamer täällä silloin, niin kun haastaja lopettaa kahden maissa, niin anna mulle, mitä vittua. Vittu, nyt kaikki vääntyy yhtä aikaa. Ei mennyt Apots pätkiäkään, en mä paljon välitä tommosista Liirulaadun kommenteista, että pistin invin. No kadataan Nikke, onko tuu? Joo, kadataan. Vähän taas Nikke Shadow Nikke Finnin kaa koke Utikaanillekin moro. Burtsikin on paikalle päässyt. Joo. Veeti laittaa. No Veeti on seuraavana. Sä pääset Veeti pelaamaan. Pelataan ihan vaikka
Ja pelataan yhden erän peliä. Yhden erän peliä pelataan, niin pääsee mahdollisimman moni. Niin kauan kavereitkin morjesta, suakin näkee pitkästä aikaa, niin heipä hei. Tänään Ukko KK. Niin, no se on kalakaverit. Tai KK Ukko se on. Kovuoshan se on. Mut kumminkin. Katoitko kalakaverit eilen kalpapeli Raumalta, niin oli Ukolta aika hyvä peli. Tässä kestää vissiin. Mikä nikke kestää? Smoky Koski, näytätkö pelin jälkeen sun tiimi? Totta kai mä näytän, niin sä oot vissiin Smoke Koski ihan uusimpia faneja, että en oo sun nimimerkkiä aiemmin nähnytkään, niin kauanko, miten sulla on 470 tilaajaa, mutta ei yhtään vidii. Munamies, no niin, morjes. Morjes, Frankke. Frankkehan sä olitkin, niin katoin Ukkoa tosi vahvasti. Maestrollekin päivää, heipä hei. Mikä sadou nikkeellä nyt te kestää? Ei päästä peliin ollenkaan. Oon mä jonkin aikaa ollut sua, mut vaihdoin vähän aikaa sitten nimeä. Onko sä Smoke Koski tilannut kanava? Enkä paljon kommentti. Niin, no joo, Satu. Et sä kovin äänekäs ainakaan ollut. No voidaan myö Frankke, eikä munamies pelata kolmantena. Terroristit. Miten mä pääsen vittu tonne omalle puolelle? Noni. Joo, kun mä en oo ennen näitä fania näitä nyt pelannutkaan vielä tässä pelissä. Niin, niin. No niin, eikä ukkopojat ja sadounik ja fin terroristit vastakkain. Mun veli on jopa käynyt kaksi niiden maailmaa. Joo, kyllä mä pitkään mennä huomasin. Huomattu on. Se on tiimin nimi ja PSN on Tadou Nikke Pin. Opening face off done. Play in. Luko's up the wing settling things. And he hammers one. Oi vittu, meinas mennä heti. Pitching it to Duchesne. Ai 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 ai. Mä en muista olla, kun me Nikenkaan pelattukaan kertaakaan. Aha. Joo, niin mä veti lukenutkin. En mä kalakaverit nyt sitten valitettavasti ala pakko, että mä avaan erikseen back opening videoilla. Silloin tapahtuu pakkoja avaukset. Ja tosissaan pelattiin yhden erään matseja vaan, niin pääsee mahdollisimman moni. Aha. Mahdollisimman moni pääsee pelaamaan. Ei vittu, snipe on lähellä. Sieltä. Ei mene. The Solar Bears look to make a difference up the wing. Goes back deep for it. No. Nyt on rakeista peliä, herra jumala. Oho, ja Patrick pistää!
Vittu on! Joo, Patrick pistää maan sen jälkeen. Tää Veeti oli kakkonen. Kattokaa miten kaunis on. Patrick pistää snaippi. Snaippi, on on. Kyllä, vittu nyt ollaan, Patrick on kova. Ainahan maalikko tehdään, niin silloinhan hypitää kattoon. On niin harvinaista herkkua. Olla vittu. Kyllä usein, niin. Totta kai, ja kaikki pelithän pitää voittaa. Niinhän se menee, ettei maalia ei voiteta. Meneekö Keini tekee toisen? Ei vittu, siellä oo ketään. No. The Solar Bears in possession as they travel through center ice. Oi oi oi, nyt on myöhässä ja Rinne on aivan supermaalivahti. Tässä NHL:ssä, että se on vittu torjunut aivan niinku ilmiömäiset maalipaikat kaikki, että se on. Suosittelen hommaamaan, vaikka onkin Rinne 86, niin 97 torjuntaprosentti joka pelissä. Oh. Että aivan häikäsevä. Et jos et ole testannut, niin testaa ihmeessä. Noin, se antaa vähän pusua ja... Ai, nyt on... No. Nyt sä lähtee. Yskien. Sieltä snaippi! Ei mene. Ei ihan. Ai. Hei, et tuu jää. Joo, mä voin punamies kertoa. Tässä on Niko jonoa vähän, että... And so begins. Kyllä mä apot huuta, mä huon vaikka kuule rakee korville asti. Tässä on Jani Jonkilainen järjestys, mä voin tän pelin jälkeen vähän valottaa. Pelata yhden erän matseja, kaikki pääsee peliin mukaan. Sieltä ei. Noniin. Johansson's lost it. He better get back. Nice stand up poke check there. Puck is thrown to Kessel. They've got a 2-on-1. Not a hard hit, but effective. It's lost. No, nyt menee ihan paikki. Tuo on siellä. Ja tuossa pussataan vähän niin. Anne, muiskaus. Nyt mennään YV:lle vielä loppuun. Vielä 2 minuuttia. No niin, tuosikin. No niin. Ei, nyt menee nikkeen vähän. Kuti. Ei, pitkä mä nikkeen suu. 1-2-5 vielä. Nearing the last minute of play in the first. Puck loose, knocked down to a knee. No. Lukos carrying it up the wing. Terrific breakup of the odd man rush. Fantastic shot. Loose puck, there was no getting through. Puck is seized by Yandel. Sieltä annetaan vähän. Annetaan vähän tööttiä. Kokeillaan.
Pomppis sissään, nostetaan se sinne. Sieltä viivapaukkua ei lähti ihan haparoiden. Ei muutako kiitoksia Sadonikkeelle peli, niin. 1-1 tasasta oli. Tasasta oli totta kai, niin. Otetaan Veeti Estola, otetaan seuraavaksi. Moro, miten sukko nyt näin lauantai? No, pojat vähän painosti, että Artsiet pitää striimata. Apotsi, sä oot kolmantena vasta. Sä oot kolmantena ja ketä siellä nyt olikaan, mutta Veeti Estola ainakin seuraava. Käydään katsoa, onko Veetin kutsu voimassa. On. Sä oot Jani Poi neljäntenä. Neljäntenä oot, niin. Et munamies, sori ollu, että Veeti kerkes heti tän ekan pelin alkuun lyö perään kutsun, mutta kaikkienkaan mä pelaan. Mulla ei oo kiire mihinkään. Tänään otetaan kuppia ja pelataan NRiä. Nyt on Jani Poi toinen eka erän peli vasta alkaa. Et. Niin, joku pyysi sitä tiimiä näyttää. No, näytetään seuraavassa pelissä. Ehkä homma hallussa tulee seuraavaksi. Noniin. Lähetään. Mä en muista, onko mä Veetiä vasta pelannutkaan kertaakaan. Viime NRin fanianärissä, että Lukko vastaan TPS, homma halussa. Oliks PvP, miten päivä meni? Pelataan, oliks tässä fanianäriä ja otetaan vähän lonkkua ja kaljaa. Ja tossa viimassa mä lähden saunaan, että viiteen asti mä voin striimata. Tähän sanotin striimaa tänään, niin sä oot munamies neljäntenä. No, lätkämies. Mua vähän nyt painostettiin, että striimaa pois nyt, niin. Totta kai. Sen mä niket tiedäkin sun, että sulla on niin paljon rahaa. Pikkuinnot on laulanut niketsi. Et silleen. Keskittäis tähän peliin nyt. Edetään chatti nyt hetkessä aikaa rauhaa. Veetiltä tuloa. Tykkiä tulee, niin että joka paikka raita. Nyt meni ihan päin persettä ja... Mut yllätettiin kaikki tällä striimillä, että mua ei vittu niin vaan lannisteta millään paskalla, että sori vaan. Sori pojat vaan, että jos te luulitte niin. Pää pahiski on ite paikalle päässyt. Onks muovustes? Käynniket, tässä on nyt jonkinlainen järjestys, niin pelataan tosissaan yhden erän matseja, niin pääsee mahdollisimman moni pelaamaan tätä peliä. Ai vittu, soi paitsi. Ei. Ne. Ei, Pekka on tuossa koko pelin paras maalivahti. Uppo pojat, se ei ollu paskava nopeus. En mä neukis, mä oon koiran kikkaa juskannut se homman, niin tää siitä tuli se ihme WhatsApp sekaannus tuli niin sanotusti. Sekin on hoidettu alta pois. Se on maali. Ja niin poi, joo, sä oot seuraava muistaakseni.
feeling, Ray, that there was going to be a goal coming, that the way that they were skating and pressuring and supporting all over the ice, you knew the puck was going to end up in the back of the net. Krups displayed some sweet hands. That's a soft dish right on the table. Biela aika. And he's all alone. Tämä veti hovioita. Outstanding point blank save. Ei, hyvä rima. Hyvä rima. Great save. A little under 8 minutes have been skated here in the first. Alex, joo, täällä on ihan... Täällä on mainio ilma, että aamu oli saatana kylmä, niin... Big face-off win. Jaha, se oli maali. Ja kyllä tää ihan aurinko paistaa siniseltä taivaalta lämmintä on. Lämmintä piisaa. Täytyy varmaan terassille tänään, jos joku on auki, niin... Auki niin kömpi jätti. Picked up by Getzlaff. On to Tarasenko. Knocked away. Pompy. Terrific determination by Shattenkirk. Drill. Outstanding glove on a shot that changed direction. Lukos carrying it. Ai, ai, mennään tietenkin ihan vanhan tuttuun tyyliin. Päin mennään. You talk about cutting down the angle. Perfectly executed by the goaltender. Lukos controlling play now in the defensive zone. No, ja paitsi on kyllä, niin ei vittu päästä sinne, ja. And now it's directed to Galchenyuk. Gains the zone and looks over his options. No niin. Tip to the net. No! Well, that one load up and just missed the side of the net. Nice tip of the pass. Hyvä, hyvä. Shoot! Ei, kun Pekka torjuu. Ei mene kuule ihan kaikki. Jaa, heti kun meet kehumaan, niin... Kuka sun lemppi pelaa Lukosta? Olisikohan se Fleury on ainakin nyt työmieheksi voittu. Parhaan pelaajan oma ulkopalkinnon saanut 2 pelistä. Se voisi olla ihan mainio, niin kuin parhaat. Ainakin nyt alustavasti, vaikka Vahalahtihan onkin Lukon sisäisen pörssi ykkönen, niin sille ei. Trying to go to Tavares. Aha, sieltä lähtee vähän yskistään. Annetaan vähän pusua takaisin. Sieltä lävitsee, ja... No. Johnny Gaudreau, that Hobie Baker Award winner out of Boston College, gets the puck. Ja... Ei, ne tuommoiset. Ainakaan onneksi, että... Joo. So that ripples the top of the net. The goaltender's got to be able to stay on his feet as long as he can if he's going to be able to stop such a perfect shot. No niin. Joo, niin oot mun mies neljäntenä, että se on apinaa tämän jälkeen. Eikä apoksi. The speed pulls him away on the breakaway, however he misses the net and it turns out to be a wasted chance. Puck loose, good defensive play. Nice poke check by Bergeron, moving it to Sagan. Good work, he can continue this. Ooh, what a break, shot hit the man. No niin, ei muuta kuin kiitoksia Veetille, olit kova peliä. So far, one coach won't need to say much. The other will say plenty. Joo, mä laitan Neukikselle pienen mainos niin katkoksen niin sanotusti. En mä, sä voit niket taas grande finaali. Jani poi laita kutsua saman tien tuemaan, niin
päästään mahdollisimman nopsaan kaikki pelaamaan. Vaan 4-0, totta. Niin, no pistää pots kutsua, mulla on nyt niin hirveesti näitä tullut sekaisin, näitä kutsui, niin... Niin. Pistää pots kutsua pukkaamaan. Kyllä. Niin, päästään peliin. No Veeti, kohta näet, kun mä otan turpiin. Juu, hyvä Apots, ei oo. Älä ota ressiä. Älä ota paineita. Nyt on lauantai. Dodi. Se tulee Jani poi, mutta Apotsia me odotetaan. Noni. Lähetään Apotsi ottamaan vastaan. Me ei ole taitakaan pelata kertaakaan. Kertaakaan 17kaan vastakkain, että muistaakseni. Siinä munamies nyt vähän ihmejärjestys, mutta kaikki pääsee, ei kannata itkeä. Ei kannata ruveta itkemään, niin kaikki pääsee pelaamaan aivan varmasti. Ei tässä nyt montaa sataa on jonossa, että kyllä keretään. Kohtupora. Jaa. Apina on kohdussa poraamassa näköjään. Kyllä. No niin. Koska on minä? Kyllä, kaikki pääsee. Pelataan se yhden erän pelejä, niin ei kannata pojat hättäillä, älkää hätäilkö. Kyllä, kaikki pääsee. Niin. Welcome to another night of great hockey action with Eddie Olczyk, Ray Ferraro later on. I'm Mike Emery. The teams have taken to the ice and it's setting up to be a terrific matchup. And before the face-off, here's Eddie. I've been looking forward to this. Joo, Jani pois, sää oot kyllä seuraava. Put the puck in the back of the net. Goaltending, as we know. Se on kutsu on siellä seuraava. Lukko's got the puck and they get to make the first play. Noni. Nicely into the zone. Off his glove. Puck free, roadblock by Rick Nash. Between the blue lines. Nyt lähtee nässi. Nice job, straight stand up. Vittu taas kun jäähy. Elekkei. Noni. Kama. Knocked off the puck. Lukko starting back in their own end. Gains the blue line. Ohoi, sieltä ei. Looks like he arrived at the rink in a bad mood. Maybe he missed his wake-up call. That early hit is an angry one. Heads to the front. Ai, ei ihan. Down the many steps we go to the ice level. Here's Ray Ferraro. Lukko's among the league's most aggressive teams. Nyt vähän pelaa, jossa Messi. Hei, mutta kun Sami onnee metsästykseen ja yritykseen. Possession established. Good reach there. Oh, what a great keep. Say. Two sticks together, they cancel. Shot. Outstanding save. What magic to even get the shot away. Seems like he was in too tight on the goaltender. Ay, that's a good keep. Broke it up well with the poke check. Gathered in by Pacioretty. Free puck off a defender. Shoots. Wonderful save of an all-star shot. Oh, and he is drilled. You want to be into a game, hit or be hit. Lukko's moving the puck up the way. Rene's at the bench. Extra yeah, UBL on menossa. Ota kiekko vaan.
One team is going to be short from this. Let's see what the call is. Se pelaa niin. Tässä on edelleen tämmönen jonkinlainen järjestys, niin kyllä kaikki pääsee pelaamaan. Ihan kova varmaan ainakin testi, kyllä. Täytyy itse kuki, sitä kannattaa testata. Ja se niin kaikki on sitä kehunut maasta taivaisiin, että... Looks ahead to start something. Lukos in control of the puck through center. Ei perkele. Tänti paitsi ojo. Slid to Nash. Oi, sieltä ja ei ihan. A quick developing play right in front. Almost looks like he's too close to the goaltender. Turn the wrist shot. Toloppa kilisee ja... Terrific determination by Taylor Hall. Carolina's in possession as they move up the wing. Nice play with the stick. Lukos' power play could have made a big difference, but did not. You wait for a power play like that, and the coaches are thinking that they've got the right scheme and the right people on the ice. It looked like they drew five strangers out there that time. He gains the zone. I like it, baby. The Golden Knights in their own end of possession as they travel. Right up the side. That puck is loose. No luck getting through that time. Harkas kiekko vähän matkasta ja... Gets it in a good place. Jäähy. Pitäisikö myyä vai säästää pureita? Kyllähän siitä Phil Kemmer nyt sais rahat. Niin, niin kuin Jani Poitos just kekes kompata, niin pitäisi sanotusti. Et ihan miten, jos oot rahan puutteessa, niin myy ihmeessä. Et siitähän sä voit messiä hintaa. Sun muita näitä legendoja saada, jos on alustavaa pientä omaa pääomaa ollut ennestään. Jaha, nyt tähän 5-3 ja... Doughty's headed to the penalty box. A minor for Trippett. Every game presents a fork in the road opportunity, and this is it. It's a long time. Kets tehdä tasainen kokeilis, sulla on taitoa kumminkin. Oho. Taitoa sen verran kumminkin, niin. Vegas has been able to score the first goal of the game. Took a while. Se on Jani Poi munamies seuraava, se on laittanut kutsua jo sinne, niin kuin mä munamies kaikille sanoin, että laittakaa kutsua, mä otan järjestyksessä sen mukaan, kiitos. Et pistähän munamies valmiiksi sinne kutsu, niin saat Jani Poi jälkeen, mä näen järjestyksen sieltä. Et ei tässä koeta ketään trollaamaan niin sanotusti, et kuka on seuraava ja... Kuka ei, että... Skill play by Phil Kessel. Lukos in their own end and has possession. That's a free puck thanks to the play by Backstrom. And he's hammered! Kopitar's gonna have to pick himself up after that one. He got steamrolled. They've clearly got the target. Oi, ei vähän... Good reach. Pomppai sisään. So they can go with that extra man. The exchange is made. Jaha, me päästiin YVlle. Lukos power play gets another chance to operate. Hasn't been effective yet. Good reach there. Moving it to Giroux. Gets in, looks over his options here. Breakaway! Held there for a face-off coming up next. 2-3-7 vielä. Good job tying the man up on the faceoff. Teammate comes in. One timer. Decides he wants the corner. Skate kick out of the scrum. Trying to go to Nash. It's an onside play. Gathered up again by Bergeron. The Golden Knights have control of the puck at center ice.
nearing the final minute. Oh. Loose puck brought in by Bergeron. Hey, he's hot. Oh. Carolina's back to full. No team worth its name is going to let that go. Well, they had a couple of really good chances there, but weren't able to. Well, on the heels of that, it looks like we might have some war here. Well, when you act like that, you better be ready to defend yourself. No niin, viimeistä minuuttia viedään. Tie up and help from the winger. Takes his pass from the goalie. Ja pitkä. Could this be icing? And it will be, based on the defense arriving first. No niin, 16 sekkaa. Duchesne's team is losing and he lost another terrific save, terrific opportunity. Terrific stopper right in front of the net, but you gotta find a way to put the puck in the net. Grab the two centermen tied up. Se oli siinä. Et kerkeen. Shoots one. Yes, yes, kiitoksia Apoksille ja tota finaalille pelistä. Only one goal scored and two periods yet to go. Niin, aika tasasta oli työpeli. Mä Jani tuu ihan kohta, mä käyn kusella tässä välissä, niin sit on Jani boy, vasta kaikis. Jodi. Oho. Tuuppas sit pistin pyynnön. Joo, otetaan Jani Poit vastaa seuraavaksi. Niin. Käyväs Jani Poin kutsu täältä kattomassa, niin. Joo, sinä ja punamies oli seuraavana sitten Jani Poin jälkeen. Yes. Juu, huomattu on. Sä sait Jani Poi, mä nyt sulle annoin pienen palkinnon, kun sä oot nyt kaikissa näissä streameissä näissä on, niin sä sait modit, ole hyvä. Team Rantanen. Tasaisen tappavat on statsit ja KK paita on. Oha, ja niin sitten niin kuin valvoja Arvonen, että piet sättiä kurissa, että kaikki turhat liiru laarumi. Tuommoiset rumat viestit sun muut, kaikki lähtee pois, että siinä mä sulle annoin, kun sä oot niin innokas ollut täällä chatissa, niin mä ajattelin, että mä palkitsen sut sillä. Joo, hyvä. Jes, hieno homma. Fingamersi tulee sieltä seuraavana munamiehen jälkeen. Hienoa, pojat. Ootte aktiivisia. Köhö.
Lähetäs Ukko vastaan. KK, vittu sopivasti tänään onkin KK Ukkopeli Kouvolassa, niin tää on vähän niinku esimakua, et miten käy pelissä. No. What a terrific save in close. A quick developing play right in front. Almost looks like he's too close to the goaltender. Nyt pistetään KK koville. Lukos got another win. All apart of Jaa, sielläkin oli Rinne. Rinne oli maalissa myös sieltä. And he steps across the line. Gets it behind the net. Superb defensive play by Carlson. Ai, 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 siinä tuli heti ensimmäinen virhe. Hyvä maali oli kyllä, ei voi muuta sanoa. Game to the zone. Puck loose now picked up. And he gains the zone. Breakaway! He's off. Ay ay. No kaksi kyllä. Jani voi näyttää vähän. Taitoja, hyvä. Tuo kannattaakin niin joukkuehaasteisiin ottaa. No. No, nyt huutakaa tahtia. Noniin, 2-1. Joo. 3-0. Pilkku Place 2-0. Näinhän se on. Näytetään illan lopputulos tähän peliin. Joo, ja tees 4-0. Annetaan vähän siimaa. Lukos on the move up the wing. Let's it fly! Nashville's got it in their own end, hoping for center. Terrific interception. Oh, yeah. Looking to Zetterberg. Good work with the stick by Muzzin. Yeah. Lukos looking to Hetman up the wing. Picks it up in his own end. Yeah. Loose puck blocked off by Jason Spezza. It's the best of it, though. Carried to the corner by Pavelski. Solid defensive position there. Speared along by Kadri. Puck skipped away, was knocked down. Pitching this one to Pearson. And he gains the zone. Tuleeko 4-0 sieltä? Ei, tulee ihan. Gathered in by Henrik Zetterberg. Terrific hand-eye. He pinned him to the glass. Good kick of the puck by Skinner. Puck is thrown to Pearson. Gets in and he'll look over his options. Lukos organizing back in the defensive zone. Oh, did he ever get matched? I saw that one coming from a mile away. Wonderful save on the all-star shot. Pass comes to him from the crease. Trying to go to Forsberg. Oh, what a mean hit that one was. That's probably going to bring an answer. Nash is down after that hit, Doc. You're right, that was an enormous hit. Hey, yritys oli hyvä. Nash has been in discomfort since this hit here. Hey.
Over 7 minutes left to go here in the first. Nashville's widened the margin even more with that recent goal. They're up by three. Wonderful stop. Not often you're all alone in front of the goaltender from this area of the ice. Great save. Snapping a pass to Phaneuf. Into the attacking end. And the loose puck gathered in by Forsberg. Pinpoint pass up that right wing. Didn't go very well there. Who comes up with it? Let's a shot go. Oh, lightning quick and a terrific save. In all alone. Masterful save. Stoned him cold. He usually scores on those. Just missed the net. That's a good scoring chance. He's trying to be too fine, trying to pick the corner. Sometimes you've just got to shoot it at the middle of the net. And now it's directed to Stone. Off that right side, he's got a perfect pass. Ja kun se neutti sopi ilentynyt. Mukana ei vittuilijat ei mainosta. Mä sanon tälleen suoraan. Niin sanotusti, että siitä tulee aina pienet jäähyt. Vaikka mun ite omasta kädestä. Vaikka onkin opetus tai mikä onkaan, niin ei mainosta semmoset kaverit tässä chatissa. Kanavansa. Et ei oo mihinkään tunteisiin mennyt, et ei kannata sitä ruveta mainitsemaan. Sutter's going to the box. A player hit the ice, and the call on them is tripping. There's always a start to your power play night, and this is number one. Tuo ei mun maailmaa. Mun maailmaa kaada tommonen. Ei ole niin iso. Maailmassa vähän isompiakin asioita kuin tommonen NS-jekku vai mikäli, miksi sitä halutaan sanoakaan, niin ei haittaa pätkääkään. Pressing on with it up the wing. And offside is called on the play. Se on neutrikseltä oli hyvin pieni temppu periaatteessa. Et isompiakin asioita on mietinnän myssy alla. Ei, ja tyhjästä on. Ei jumalauta, Ukko. Ei muutenko, kiitos. Ei se sun huijaus nyt silleen lopulta mikään järkyttävä yllätys ollut, mutta se siitä, niin sitä turha kaivella vanhoja enää. Vanhoja ennään. Joo, sitten lähtee munamiehen pelivuoro, niin mä katson ne, jotkis uskallan sanoa. Joskuskin ihan suoraan. Ei tarvii aina viestiä laittaa. Vaan 3-0, kyllä. Ei muuta kuin kiitos Janipoi pelistä, niin sä voit Janipoi sitä vähän tarkkailla tuota neutriksen kielenkäyttöä, että jos näet, että rupeaa liikaa spämmimään, niin pistä mun puolesta jäähylle, niin aivan varmasti voit laittaa. Niin. Odotas nyt kohta pelata. No niin. Sitten munamiehen pelivuoro ja sitten on FinGamer sen jälkeen. Täällä kun ei usko sanoa mitään. Kyllä täällä neutris uskotaan ihan asiallisesti puhua.
Ei, vittuilu on ihan erikseen. Semmonen, et yritetään niinku mollata ja silleen toista. Se nyt on ihan asia erikseen. Kyllä sun pitäisi nyt aikuisena ukkona tietää se, mitä mollaaminen ja tommonen tarkoittaa. Se on Finn Gamer sua seuraavana. Mä voin tiimin tästä nyt pikaisesti näyttää, kun joku pyys, niin tämmönen, eipä tää nyt kovin häppönen ole. Tämmönen näin. Se on Jani Poi oikein, se on ihan oikein miehen laitoin valvojaksi. Ei muutakaan apots, kiitoksia mäkin. Mä käytän sun tekstejä myös samana. Niin runkataan oikein vitun kovaa yhdessä käsi kädessä, niin joo. No niin, hei muuta munamis, kiitoksia. En harrasta netissä vittua, se on vittua, niin pystyn tuo tekemään silloin päin naamaa myös. Se on hyvä, Neutris, kyllä. Ei muuta kuin tervetuloa tänne Raumalle, niin vittuillaan yhdessä ja otetaan taljaa käsikäessä, niin se on oikein. Joo, no niin, hockey boy. Eikä nyt on niin sanottu tubettajien taisto. Eikä lätkäpojat vastassa. Mitä vittua? Tää nyt taas pukittaa. Aloitus uudestaan. We have begun our contest. Star status is known. That's why he gets to start this game. On se Jani Poi vanha rammarki. Mikä tässä on nyt pikana? Ei oo ensimmäinen, mulla yhden kerran tälleen käynyt puki, että aloitus tulee 10 kertaa. Otetaan Jani Poi uudestaan. Laitahan uusi kutsu. Tai no mennään tästä uudestaan nyt peihin suoraan. No kun ei se Jani Poi käynnistynyt se peli. Bugitti. Greetings everybody, Mike Emrick here, Eddie Olczyk alongside Ray Ferraro down at ice level. Tonight we have a thrilling evening of hockey ahead. Eddie, your thoughts. Two teams that have two. Kokeillaan Jani Poi uudestaan nyt kunnolla. Eihän me päästä kuin 5 sekuntia pelaamaan, joka minulla on. Sitä, niin. Set to go here, Matt Duchene, one of the 12 on the ice for the start, a rookie team all-star candidate every year for an honor of some kind. Face-off number one of a great night ahead. Just underway with Eddie Olczyk and Ray Ferraro. Eikö niin, no joo, sori mä Jani Poi nyt meni ihan sekaisin. Ai niin joo. Tää nyt pukittaa vittu ihan. Ei jumalauta, mä lähden tästä vittuun. No sanoppa se, täytyy meidän Frankke kokeilla joku toinen, munamies joku toinen ilta yhdessä, niin kaksin keski. Otetaan se Finn Gameri sieltä seuraavana, jos se kutsu on voimassa vielä. Tuosta noin. Toivotaan H.C. Adetskin, että se on mulla ollut monta kertaa tuo sama ja
Sitten on myös ollut semmoinen puki, että jos teet maalin, niin ne hyökkää sen yhtäkkiä, vaikka siinä ei ole mitään virhettä. Mä todennäköisesti varmaan tuonne neljään paikkeen suurin piirtein. Katsotaan miten jaksetaan. Kyllä nyt ainakin tunti vielä mennään, 2 tuntia yhteensä. Nyt on tunti striimattu kohta. Finnish Power. En mä H.C. Aretskin tarvii nytte. Mulla on muita suunnitelmia, mitä mä en kerro. Että sen näkee sitten videoilla. Sanotaanko näin? Menen vähän aikaa puuhommiin, niin tuun sit puolen viiva tunnin. Joo, kyllä mä tätä chattia pystyn itsekin pitämään niin kuin haluaisin. Morjes! Ei muuta kuin Windgamer samoin. Onnea peliin! Parempi voittakoon tänään taas. Eikä kanneta mitään kaunoa. Kaunoja häviöistä niin sanotusti. Niin, no niin. Näitä saavutukseen. Jaa, se on niiden maineriä. Mitä se on? Kaikkea. Oh, you gotta love that early hit, Doc. You get to the rink, you want to set a tone for your team if you can, and an early hit is one way to do it. Snaps a wrister, blockered away. Doughty's got no weight on his one leg as he limps his way back to the bench after that huge hit. Mm-hmm. Decides he wants the corner. Sieltä meivaa. Se on paitsi jo siinä ja... Noni, tuo. Noni, kama. Ei, Pekka ottaa. Pekka ole, ei vittu. Lukos got it and moving it through the neutral zone. Lähtee kätö sisään. Can he generate something from there? Mishandled thanks to the roadblock. Puck loose now picked up. Lukos carrying it up the wing. And he retreats back with the puck. Gets in. What'll he do? Good job with the poke check. No. He chipped that one off the boards and ahead. Lukos in their own end and shifting gears. Propelled to Letang. Snapped up that right wing to Kuznetsov. Takes that pass from the other point man. Terrific save, terrific opportunity. You want to score goals, you have to go to this area. Broke it up well with the poke check. Puck is thrown to Giroud. Tiukka peli jo. Yeah. So now a penalty will be handed out. Pacioretty's going to the box. It's a tripping minor. This is an easy call for the official, Doc. Player made no attempt to play the puck. Kipe haluaisi muuten pelaa, mutta ei mitään jälkeen 100% häviä. Älä Kipe naukata. Älä naukata. Ei. Ei mene siihen. Good job on that face-off tying the man. Oi, apoksi haittaa vittua. Vittuakaan häviänkö mä vai ei. Niin. Peliä. Heippa. You can't try to be too cute. Once the lane opens up, you must attack, and that's exactly what happened there. Some shots, only one goal. A lot of opportunities. Love the mindset of getting pucks and people to the net.
No, no niin. Good reach there. Tää ei oo niin vakavaa, vakavaa peliä. Ei ihan. Now it's directed to Keith. Into the end of attack. Loose puck brought in. Great poke check. Shutout positioning by Keith. Great chance here, 2-on-1. Ja siellä on. On, on. Vittu. On. Skinner's quick hands allowed him to snap that one off and score the goal. Markstrom's positioning here is a little bit off. He's dropped the butterfly. He's left some room on the angle. Sieltä yläpuolella. On. Se on FinGamer kiva tämmönen tasainen peli. Se on paljon kivempaa, että molemmilla on mahdollisuus voittaa. Että eikä sille, että toinen on yhtiöpäisen ylivoimainen. Mä muistan, että me ollaan kyllä pelattu joskus 17 aikaa. Tätä peliä. Molemmathan saattanut kehittyäkin tässä matkan varrella tietenkin nyt niin. And he steps across the line. Shoots one. Gets a little drop off from the goalie here. Austin's controlling play now along the boards. Tommy. Terrific poke check to break up that odd man rush. He banks a pass ahead. Turned a shot on net. Outstanding point blank save. You talk about cutting down the angle. Perfectly executed by the goaltender. No. He gains the zone. Difficult spot. They need to get a change. They're getting tired and overwhelmed. Oh, nyt menee pitkä. Puck fired down. Oh, oh. Decision made. Defenders first. Isaac. Just a bit under. Jopa 5 minutes vähän, niin. And so it is 1-1. No. The draw, the tie up, and his team prevails. Sieltä vakio panitto. Oho, puppista keikkaa. The Finns now have a one goal lead in the first period. Perhaps they can build on this and carry something sizable to the dressing room. Strong play on that faceoff. You have to be strong to hold that other guy off. To Tavares. 15 minutes, 36 seconds. Off a defender, that's a free puck. No. Moving it to Johansson. Nice stand-up poke check there. Up the wing, still with possession and with hope. Good shot down there. Directing that one to Burry. Gains the blue line. Lukos controlling the play in the right hand. That PIO. Yeah. That one is pointed to him. Tätä omia pelaajia jalkoihin ja hätää paska. Näin on. Näin on. Uksikin, morjesta. Mulla on näitä huomotiimeen, jossa pelaa hyvin poistuva pelasolaisesti. No tuu ihmeessä Uksi, pääs seuraavaksi kutsu, niin tulehan peliin seuraavaksi. Niin. Saadaan tähän niin tasaisesti yhden erän matseja. Pekka ottaa. Nyt on ihme hyvin striimikin toiminut yli tunnin verran, että ei ole lakinut niin sanotusti. En tiedä johtuuko kelloajasta sitten, että vai mistä on, että syötä. Ei muuta kuin FinGamerille. Kiitos pelistä. Oli tiukkaa peliä oli, että ei voi muuta sanoa, että seuraava kerralla onni niin taas myötä toiselle. Oikautin alapeukun tossa ja joo, ei siitä mitään. Ei muuta kuin onneksi olkoon siitä. No, älä
Älä Fingamer siitä lannistu. Uusia päiviä tulee vielä. Otetaan täältä seuraava Jerppa 1-3. Eikä oliks sä Apot sitä seuraava? Hetkinen, tää menee johonkin ryhmään. Ei tuuksi seuraavaksi, tää on joku ihme homma. Voin kai mä siihen katselupyynnön antaa. Ei. Laita upsi kutsua vaan. Ai niin, Jere, sä oot sä, no, mihin tää Jere menee? Johonkin ryhmään vai mihinkä tää nyt oikein menee? En mä ryhmään tuu tästä säkissä. Jaa, no niin, no mennään pelaamaan Jeren kanssa äkkiä, niin. No, kyllä mä uksisuuttanan seuraavaksi, ei tässä kiire mihinkään, niin. Morjesta Niketsillekin. Hapaa 18. Ei mä oon pelattukaan kertaa. Freds HD, mielipide evoluutiokortteja ja moro. Kyllähän ne Freds HD on aika... Siinä eilen mä kuulin niistä vasta silleen iltapäivällä vasta, niin hyvin omituiselta kuulostaa, että kyllä mä mielellään Movemberit ottaisin, kun niitä aina silloin lokakuussa aina munahuurussa odotettu, että onhan tää kai EA:lta omanlainen uudistus, mutta en kannata. Joo, voin ottaa tämän pein mutta mihinkään siinä. Juu, ei haittaa. Hyvä homma uksi. Taidaan tapata Jereä vastaan. En tiedä yhtään minkään pelaaja on. No niinpä sen näki tosta aloituksesta, mitä tänään tulee. Oho! En mä pääskään viitin. Noniin. Tule. Peksi ottaa. Näyttää pitkät nenät, että ole hyvä. Aha, nyt on läpi, nyt on maali. Kyllä. Niin mä annan. Jäks junnu moro. Haluatko treidaa jotain pelaajia tarjolla olis Malkkinin, Sullivan ja Bergeronin? En mä tarvi Freds HD valitettavasti nyt mitään. Siinä on Niketsi, siinä on yksi peli vielä tän jälkeen ainakin listalla. Tai kutsuissa. Sen jälkeen voidaan pelata ilman muuta. Oho, tehdään pompa. No joo. Morge, Petillekin, niin. Täällä on niinku... siinä on yksi ainakin, mikä se nyt olikaan, ja... Sit on Niketsi, ja sit vois tulla esimerkiksi sinä. Vaikka pari nyt on aina pienen sua. No. Siinä on hyvä paikka. And he fires. Solid pad save.
Luco starting back in their own end. And ripped to Panarin. Oi, vittu! Siinä oli paikka. There's not a lot of room there. He just missed. Se niin napakka snaippi. The Penguins up the wing lock the puck. A shot. Oh, what a chance, what a save. Se Valknikosen kutsu jo uusia, niin, mutta kumminkin. Onko pelat AAP, eli 1-1-5 vastaan tuhnaista, niin ajatellaan niin tuossa Rivana kutsua paremmin, en mä tässä keskity siihen nyt siihen hommaan. Sä voit laittaa mulle joku kaavion tai joku kuva, jos pystyt niin sille henkilökohtaisesti, niin katsellaan sitä sitten. Toihan sen niin, että pitänyt alkaa nytten vielä. Vai onko sä sait niin paljon pelaajia mukaan? Taken on by Skinner. Wonderful save. No. Possession taken by Duchene. Pitching it to Kessel. Ei kaapas siinä voitto. Kyllä. Se oli Kaapoli mies paikalla peräjä kohdilla. He's in. Oi! On. What the fuck, mua kohdusta tuossa, vaikka en ole avannut kuin muutumpaa. No niin, saatiinhan tästä tiukka peli. Tavares kävi pintaan. Or you're not going to get many chances from there, guys. He's right in the middle of the ice and he misses the net. Luco's moving the puck up the wing. That rush is broken. Pass attempt to Duchene. Smart recovery by Bufflin. Can't get a shot on. Luco's continuing on up the wing. Oi, ei kenet satu tarpeeksi käännetty. The goalie makes himself look big. Snaps a wrist shot. Wonderful save of an all score. Aha. Siinä. Tuomo yli pentti ja Ukko vei kalpon. Kyllä. Kyllä, se on totta. Rene's given his defensive player the glare after that error he committed in the defensive zone. It left. Kaikki ketä nyt te huuto tässä vituttaa, niin lähtekää pois, jos ette kestä. Mitä te tuutte tähän näin sitten? Jos ei ainakin erästä ihmistä vasta, erästä ainakin niin kuin häiritsee olevinaan huuto. Sit vaan korvat ja äänet nollille. Niin, älä nyt itkemään sitten. Herranen aika. He's held to the glass. Luco's in their own end setting things up. Ei tässä kerkeä. Kello onkin näköjään lopussa aika aika. Ei muuta kuin munamies heille. Kiitos. Congratulations. Pelistä. Jussa 47 morjesta ja mielipide HIFKin tilanne. PSU 3 menee perkeleen hyvin, niin en mä junnu HIFKin pelejä ole paljon seurannut, mutta eipä se ainakaan kädessä ole valitettavasti. Ja Ilveksiä menee huonosti niin kuin aina totta. HIFKille menee aika huonosti tämä alku ainakin kyllä. No niin, upsi, nyt on. Oho. Nyt on upsi sua vastaan peli.
No. One period played, a second period is about to begin. What do you think? Joo, paina uksi vaan uusi kutsu, niin en mä Tammi vasta, kun on pelannut pari hassua peliä, niin eikä ihan kympisolla tietenkin. Sielläpä myö ollaan, niin haasteita mä oon läkkinyt aika hurjalla tahdilla. HIFK:llä on eniten rahaa ja ostaa paskoja KK vanhoja pelaajia. No niin, peli loppas johin 5-1 ja tilastoihin ei ole mitään. Se on jopa ja mulla on ihan sama käynyt yhden kerran niin. Et ei yllätä pätkääkään. Se homma. Ja tää on kauppa käynyt ja... Olikos täällä mitään kutsuja? Otetaan Hupsin kutsu tuosta noin ja... Juu, tuli Hupsi perille asti. Hyvä. Luontoäänet kutsuu. Rupee vituttaa noin liika päähän kohdistetaan, kun tulee lähes joka päivä. Se on Jussa harmikon. Niinhän tosissaan mäkin on niistä lukenut, kun niistä on joka uutis. Siis Tuomo Ylipentti, tänään Lukkopojat voittaa Divarin. En mä nyt usko, että Tuomo tänään, mutta tässä NRissä. Tässä NRissä mahdollisesti. Joko Tuomo on kanavan painanut tilaukseen, niin nää jatkossakin striimejä ja videoita. Käyhän painamassa. Mitä teen, että saan koissa ja vetän kaikki rupsalaiset eloin näyttää nyt kakkoa. NHL 18 on lukittanut. Kaikki on akkoilla, paitsi semiraalista ja no niin, kiitos Tuomo, niin tuo X on vähän kinkkinen kysymys. Siihen on ainoa enää markettikauppa, jos sulla oma pääoma on, niin et sä muulla oikein saa, kun enää Salenseja pelaa, niin sit se ei muu auta ja sitten ei, mutta kun pelaat pelejä, niin sä saat niistäkin nyt tonnin per kappale ja niihin kyllä sitten kuuluu sopimuksiakin sitten. Oho! Mitä vittua? Niin ei kyllä muuakaan oo. Minun uhkopojat voin sua katsoa taustasta. Tuomo Ylipenttiä. En mä, sä et oo kommentoinut, mihinkään videoon, niin sillä mä ajattelin, että sä oot ihan upo uusi tilaaja, mutta ei muuta kuin kiitos paljon, kun taustasti ollut, niin olihan se upsi aika paska maali. Oho. Niin. Sille, et en voi pelaa muulla kuin ykkösakkoa, koska yritän päästä muilla akkoihin pääsee. Mä ainakin äksijunnu pääsen tolleen muilla akkoilla. En mä nyt kerro monta kappaletta mulla niitä, mutta kumminkin useampi. No,
So on this power play, they will resume from their own end of the ice. That play is offside, and so no team worth its name is going to let that go. Good team. Just a hair under 4 minutes played here in the first. Only one goal hanging on the board so far. So it's 1-0. Moved along and in. Grabbed off by Kopitar. Laid on to Kane. Good shot down there. Lukos in possession as they travel in the defensive zone. Nyt päästään 5-3. Sieltä! Ei vitsi ihan. Rene is at the bench, extra man on. No, ota nyt jää. Mun kävi samalla tavalla FIFA-kuudessa peli, et pystyn pelaamaan yhteen. Joo. 5-3, 1 sekuntia. Defensive zone win. Eipä paljo. Minnesota's on the move up the wing. Gets in and he'll look over his options. Now it's directed to Duchesne. He's alone! They score! Oi! Mikä maali! On! Kyllä, vittu tää katotaan, Oi, ja yläpörssää vittu jalkojen välistä. Pam! Tipsa! Yes. Päivää Janine. No niin, morjesta Jani, tuut säkin palvomaan tässä. Vähän niinku kansaa niin sanotusti. Aha, ei ihan saatu. Mene. Ei pitkä näköjään voi pitää, mutta kehkistuu. Ei oo Jani näkynyt tiettyjä ihmisiä, niin ihan pysynyt chatti kasas on. Good place to shoot from and he does. He's got that pass at the point. Pass cut. He's in! Those big pillows on his leg. Great save! Shutting down one of the best. And he steps across the line. Fires! Outstanding save. Difficult opportunity. You want to score goals, you have to go to this area. You got to find a way to put it in the net. One timer! Oh, yeah! Oh, oh, oh. Yes, son! Ei jaksi onnu, sä pääset melkein jopa seuraavaan. No niin, ei mitään nikets, Jani on. Jani poi on ollut aika aktiivinen täällä streamissä. Mä ajattelin, että hänet mä palkitsen täällä. Täytyy Jani, ei tänään nyt enää niin. Täytyy joku päivä ihan vaikka kahdesta kokeilla ilman kuvauksia. Ilman kuvauksia, niin. Voi jää vaikka kahdesta lätkiä joku jo. Oi, mikä torjunta ja ei vittu, käännettiin väärin päin, niin. Possession seized by Dowd. One timer off the mark. I don't see too many guys getting away of blocking that shot. That thing had some heat on it. Lukos in possession and moving up the wing. He lost it, jostled partway down. The Finns leave their own end. It's an onside play. Flings it. A shot. Oy, it bumpy. Snapping a pass to Skinner. Oi, 3-1! On! Kukko voittaa tänne, katso koko peliin. Kyllä mä Jasper menisin, katso.
sehän alkoi vasta 18.30. SFP alkoi 15 ja muut alkoi 17 ja... Ui perhana hyvä maali oli. Totta, tää on helpoin peli näistä panijan ääreistä, sori vaan. On, on. Totta, Kajani on. Nyt on kiva. Tää on kiva peli. Noniin. Ei vittu. Okei, täällä läpi. Läpi ajoa. Oho. Hey Doc, give and go hockey, you gotta love it. Great takeaway. Couldn't get through there. And possession now on the pickup by Patrick Kane. Nyt tulee jäähtöpeliä. Passing one off now to Carter. Huitas nääpeliä. Into the end of attack. Shoots one. Just couldn't find the target. There's not really much place to go with the shot. He's trying to be perfect. He misses and the puck rings around the boards. And possession snapped up. Oi, pompi, pompi. Hei, 26.5 save. Niin, oit sä Jani poi Kouvolasta kotosi. Mä katson sen niinku nelonen proota TV:stä. Ja kyllähän mä sen DNA TV:stä näen myös tavallaan siihen tietokoneet. Possession established on the pickup by Erik Karlsson. Kiitos. Joo, no niin, Kouvolasta ja Hamman. Harvinaisten pelaajien paketti Jasperilla kohta, niin kerrohan Jasper, mitä sieltä pukkas sitten? Ei muuta, kiitoksia pelistä. Joo, joo, eikäs... Laitahan X-junnu. No niin, Kets tulee seuraavana ja sit on X-junnu, joo. Joo, meni järjestys menee oikein hyvä. Nikets oli ihan sekunnilleen ajoissa. Hyvä homma. Mennään tästä. No. Noniin, nyt tää päivittyy. Juu, tuli. Se oli ihan napilla oikeassa ajoissa. Hyvä, kun muistit. Olisiko joku chatissa pelata Jani Boy 99 vastaan halunnut? Menkähän pelaa Jania vastaan. Jani on ihan kova pelimies. Nyt vaan kyllä tulee turpin, että lätty lätisee, mutta tulkoon. Kiva. Kiva oli pelaa, mutta on aika aloittelija, kun aina NHL mitä on. Peunni on NHL 17, enkä sitä käppänyt erityisen paljon, mutta hyvä peli, ei mulla muuta. Ei muuta, kiitos. On mullakin mun mielestä pleikkari ykköseltä jotain 9-7 NHL, vai mitä mua ties löytyykään tuota, mutta kumminkin. The teams have taken to the ice and it's setting up to be a terrific... No niin, Kets, mä tiedän sun taitotaso, niin se on ihan sama vaikka bronssijoukkue. Periaatteessa, että... Kumminkin, sä oot semmonen tati, vittu, tässä on keltaiset molemmat. Nyt vasta hokas. Lukos in control as they travel up the wing. Nice job, straight stand up. Voi nää, keltaista on joka paikassa. Gains the zone. Simple play, made well, strong defense. Tip to the net, pad save. Slid to Stroman. Tipped away. Se meni läheltä. Nice work, wonderful stop. Cut down on that rush. Still no shot. Hands over to Stroman.
He had a great chance, but he has just missed the net. That's as hard as a shot I've seen in a long time. That just missed the net. Outstanding save with a glove. The goalie gave him the glove side, and he took it away. What a stop. Waits with it. Shot on. Pressure mounting here. Great takeaway. That's a solid play, and he keeps the attack going with this. Hey, this is overwhelming. Great move there. Let's see if he can get something going. Let's it go. Okei, lopettaja. Tuleeko riippaampia? Ei ihan. The Central All-Stars carrying it. Ah, oli. No niin. Pojan puolustus. That one's to him from his goaltender. No. That's the end. Good work by Johnson. Shoots it on. Oh, deflected away. No. Good defensive play. On kauheeta vähän. Oi, ja Pekka ottaa. Play is halted right now. Chance to hear from Rand. Pucks are going to be fired from all over the place at the goaltender. Miketsi isä sun kaveri taisi laittaa pyyntöä. Joo, Miketsi on pelissä nyt, niin hän varmaan hyväksyy sen jälkeen. Hoping for better things if he turns back. Aha. Sieltä otettiin hyvin blokkia. Ai ai, sieltä vettiin jäähy arvoisesti pahimmasta. Pekka ottaa. Hyvä. A player hit the ice, and the call on them is tripping. Long Island's opportunity on the power play is their first of this game. Let's see how they do. No niin. Snaps it on goal. Outstanding save made off a terrific chance. Tiukkaa, tiukkaa, Pekkö. Ai ai, se tulee mokaa ja... Loose puck brought in by Myers. Toinen ja... That's an offside. Otettiin paitsi jo, peli katko. A little under 8 minutes left. Meitä taas tuu lisää tänne useampi henki. Sä pääset Sony melkein heti tän pelin jälkeen. Tai siinä taas X-junnu olla seuraava ja sit voi tos sinä. Pelataan yhden erän pelejä. Sony, oho. Niin pääsee mahdollisimman moni peliin mukaan sitten tietenkin. An important one. Doesn't matter what time of the period, always important to get that first goal. Possession established, good reach there. Good standing gains the zone and looks over his options. Two guys together with force, big force. Tarasenko's on the mission, clearly trying to set the tone physically for his team early in this first period. In all alone, point blank save. You want to score goals, you have to go to this area. Lukos carrying on up the wing. Oh, oi, ja sieltä ei vittu, siinä ei tuhannen taalan paikka. Odd man rushes, here's one, let's see. Ei, Dohti. Dohti ottaa 1-3. Ja Pekka jatkaa. Two sticks together, they cancel. That play is offside, and so back to center ice for the face. Joo, niin paa X-jun, vaikka nyt saa, voit valmiiksi jo nyt vaikka täkätä kutsun, niin katsotaan sen jälkeen, tämän jälkeen tämä kohta loppuu jo, niin ei tarvi muitten odotella liikaa. Noniin, 2.5 minuuttia. Good face-off win. Kerkeekö ihmeitä tapahtua, että saadaan tasoihin? Right near the goal stripe in the corner to Simmons. Outstanding save. Pekka on. Just on reputation, you can smell a goal there. Balls his way along. On se kovaa, äijä. Ei helvetti. Not enough. Great glove save. That puck is free, went off somebody. Ai vittu, se lähti vaihtoon ja pitti. Vähän taisi olla siinä peli. Joo. Eli nopea läpiajo tästä näin vielä. Noni. Lukos in control of the puck up the wing.
Oi, sieltä! Tunke kase! Ei vittu, oi niket tiukka peli, kiitos! No niin, sit lähdetään X-junnua. X-junnua haasteella. Kyllä, kiitos. Loppuun asti oli tiukka peli. No niin, nyt päivittyy. Mitäs tää tapahtunut on? Ystäväpyyntö tulee ja... Laittako joku teistä chatissa olevista ystäväpyynnön, niin... Kiva tietää minkä niminen kaveri on kyseessä. Sitten ihan pelitunnuskin. Tai YouTube-nimi. No, katsotaan Jani. Katsotaan. Ei tiedä vielä kuinka paljon halukkaita tulee, niin... TPTS minä laitoin. No, mä käyn sen äkkiä hyväksyyn tässä kohti, niin... Tilasitko sä tipee kanavankin myös samalla kertaa, niin... Big House lisätään ystäviin. Jaha, kohtalainen. This evening we bring you two teams matched up as they've been so many times before. Ei, kiitos Tammi. En mä tarvi mitään nyt. Jasper Pentkinen sai 8-7 murreen siitä kymppirareen pakasta, kun sä hänestä taisi sanotkin, että sä sen saatkin avattuun. Nyt tulee paha peli. You wanna score goals, you have to go to this area. You gotta find a way to put it in the net. Taken on by Nash. No. The Canadians in possession as they travel in their own end. Loose puck, there was no getting through. Got a piece of that one. Lukos leaving its own end. Nash is carrying it through center. Possession once again by Hedman. Up the wing, moving ahead. He was outnumbered, but not outskilled. Loose puck regathered, and all along! He's got it in deep. No. Scooped up by Nash. The bike. And possession once again by Hedman. To Johansson. So happy past up on the most games, this start is very low event. Not very much happening, no shots, no chances. Puck free, roadblock by Pacioretty. Oho, nyt tulee hätäpastolta. Joo, pakkohan se on tilata. Ei muuta kuin kiitos, Tipe TS. Jasper sä joo siitä. Produksikin täällä. Täällähän tulee tupettajia enemmän, että... Moro, produksii. Kuin pyyhki. Oi, yärima. Kuin produksille menee. Oho, nyt tuo X-junnu pistää parasta. Oi, ja Pekka torjuu. On! Shooter's perspective. That was a perfect shot. The goaltender can't get to it, but you get nothing for it. Se on X-junnu rinne on aivan tappava jäätävä. 9-7. Viime divarin pelissäkin torjuntaprosenttia. Jätkä ampuu 40 kertaa vastustaja, niin yhden saa.
cleared down the ice from the defensive side. Ei, okay, vaan mitä se oli jotain. Yes, it's icy. Tied up, but a good reach and a good step in there for possession. Aha, ei yritä. Has it in his own end. No, no niin. Ai, ja sieltä hyppää vastustaja. En katsonut kuka se on mahdollista. Että vaha vaikka! Perkele ja me se otetaan. Pekka ottaa. Pekalla on munaa ottaa. Ai ja kuteli. Hei! Ei mene. Ai vittu, siinä se läpi ajoo. Ei, ja Pekka ottaa. No niin, hieno kodikset, hyvin menneen. Kyllä mullakin tässä ihan viikonloppuvappaat ja vähän fani-NFL-striimiä vielä tässä jonkin aikaa. Niin. Onhan tässä tunti 40 minuuttia vedettykin ja sen semmoista, että tänään Ukko KK-peliä Kovosta katsellaan töydestä, niin semmoista tänään. Huomenna onkin sitten paha rapu. Todennäköisesti. Laid on. Oh, a save there. Hangs on to that one and he'll see a face off right near. Oothan sä produks. Onhan sulla peräti 200 tilaajalla. Vittu, heti kun lukit chattia niin. Rinne on mun mielestä paras, niin eikö sulla produkso 200 tilaajaa melkein? Kyllähän sun melkein tupettajieksi voidaan luetella. Kyllä mä ainakin luettelen sut, niin mähän oon tilannutkin sun kanavaa ja katonkin sun videota. Vittu. Niin aina kun niitä tuo, niin totta kai. Eikö me Niko oltu pelattu jo äsken? En mä muista. Vai ohitinko mä vahingossa sun kutsun, niin. Noni, joo, eikö se on Niko on seuraava. Anteeksi Niko, mä ykkäsin sun. Oi, ja siellä maali. On. Paskarätti tekee. Ei, Kopitari teki. Siitä noin ja papan. Se on Brodiks näköjä. Täytyy olla turpa kiinni. Hyvä. Kyllä. Back in his defensive end to get it. Directing that one to Kessel. Broke that play up at center. You don't take a knee in hockey, just football. He lost it. Aksun on taisi olla ihan ykkösdivarin pelaaja. Muistat sen. Oh, and the pass wouldn't go. Tää on jopa saavutus, kun saatiin yksi maali. Detroit's controlling play now up the wing. Oi, ja Pekka ottaa, katsokaa. Ja pukitti heti. Pukitti heti. Strong play on that face off. You have to be strong to hold that other guy off. Solid bad save. Moving it to Duchesne. Gets in. What'll he do? That hits somebody. Vittu saatu syötettyä. Detroit's leaving the defensive zone. And in on the ball. Kerkes. Smart recovery by PK Subban. The clock bleeds down to the last minute. And now it's time. Sä Niko me seuraavana otetaan. Jos yksi kutsu riittää. Ei kannata spämmiä liikaa. Pääset paremmin peliin. Lukos in control as they travel up the wing. Loose puck blocked off by Hetman.
very little power as he glides. Big chance here. Ai helvetti, oli aksiono tiukka peli. The first period has come to an end. Yritä arvata mun ikä. Jos sä oot 99 syntynyt, niin... Onks sä 18 peräti? 18. Se on mun veikkaus. And so do we as we head to break. Mut mä käyn niinku pidän pienen paussin tässä näin välissä, niin sitten jatketaan. No niin, mitäs tää on? Jaa, uksi on 8, niin... Onks sä Jani poiste 14 tai jotain, 14-15 ikäs? Täällä on Niko ja täällä on Big House ja Johnny B. Good jonossa. 12, jaa, no niin. Onko sulla GTA? Ei oo, enkä mä osaa sitä pelatakaan. Oon mä ton Einari videota tai striimejä siitä GTAsta kattonut joskus, niin eipä siitä sen kummosempaa mielipidettä ole. Että omanlaisensa peli suosittu. Niinhän se Jani, en mäkään vasta kuin 32V vaan, että. Ja mieli on semmonen 17V, että. Et. Noni, nyt tulee tiukka peli. Nyt tulee tiukka peli. Mä löin vetoon. Ei me olla Kiinan muuria vastaan pelattukaan. Tääkin kuuluu lätkäpojat tubettajiin myös. Tai he on vasta aloittanut tässä noin kuukausi sit, mitä siitä onkaan, niin Frankenkaan. Niin, ihan kiva pelata tälle. Kohtalainen nettiyhteys. Et, semmonen. With Eddie Olczyk, Ray Ferraro shortly, I'm Mike Ember. The teams have taken to the ice and it's setting up to be a terrific matchup. Minnesota's got the puck and they get to make the first play. With a wrister. Oh, and he is drilled. Oh, you gotta love that early hit, Doc. You get to the rink, you want to set a tone for your team if you can, and an early hit is one way to do it. The pass is off the mark. What a chance that would have been. Ai, sieltä oli.
annettiin Malkinille avoimet ovet ja hän laittoi. Kyllä, sun on. Alku ainakaan ei nyt häppäinen ollut, mutta toivotaan. And rightfully so, the energy they play with has been terrific. Katsotaan mun ames, miten käy. Oho, nyt tuli vähän hätä hommaa. Se on Edmund Larsson ja Marner ja se nopeita kavereja on. Nopeita on tiimissä. Ai vittu, ei se ollut kettä. No. Carried in and they've got an old man. Ei jumalauta. Oho. Semmonen maali. Nylander. Nylander's quick hands allowed him to snap that one off and score the goal. Rene's reflexes usually are able to catch up to something like this, but Eddie, that's a perfect shot. Really accurate, just off the inside of the post. Lukos on the move along the boards. No. Noni, päästi ihan yhden. Noni, ota toinen jäähän. Ei. Yksi jäähän tuli. Noni. Sitähän teemme kavennusta hakemaan. Ei vittu siellä, suu. He could start some danger no. here. Slides it to the point. Shoots one. Ekman Larson's in his own end, headed toward center. Shoots. Score! A shot and a goal! Se olisi hyvä toisaalta, jos saisi striimata liikapeen juttu. Miksei niitä mukaan saa? Onhan jokin pappakin striimannut liikapelejä. No pitäisikö mun perkele striimata liikapelejä? Hei, muuten hyvä idea. Mä muuten striimaankin tänään ulkopelejä, todennäköisesti. Possession taken up by Brody. Luko's got time for. Eikä Sonni, jos mä nelonen proota sen striimaan, niin enkö mä saa sitä niinku ulos niin sanotusti YouTubeen. Vai saanko mä DNA TVn kautta striimattua, jos se pätkii nyt vähän, mutta kertokas reippaasti, niin mä tiedän sitten, teenkö mä sitä vai en. He's in. Outstanding job. Strength versus strength, and he shut him down. Muscled off, and he gains the zone. Grabbed by Pavelski. No. Luko's on the move, hoping to wheel it up the wing. Good place to shoot from. Got a piece of that one. And the loose puck captured by Henrik Zetterberg. Minnesota's accelerating on in neutral ice. No joo, enpä mä sitten mitään. Turned a shot on net. Waffle boarded. Pitching it to Skinner. Muuten mä olisin kyllä sen voinut striimaillakin. Ei jumalauta, et oli. Rene's made a textbook stop here. He's in good shape positionally. He makes the save and he makes it look really easy. Mut pystyykö Sony sille, et jos mä niinku ton OPSin kautta, DNA TVn kautta, tietokoneen ruudun sitä niinku striimaa. Niinku netti-ikkuna niin sanotusti näytä niin. Mitä sä oot siitä mieltä, että tuetko siitä mitään? Kerrohan, kun tiedät näistä tälleen vähän.
Ultrack face-off win with a blast. Niin toimii, jos DNA TV:n kautta tekee. Wonderful save. Trying to go to Kessel. Netti, tietokone läppäri ruudulta DNA TV:n kautta koko uhkopeliä. Nicely into the zone. Loose puck brought in by Crosby. Passing one off now to Skinner. Mitäköhän siitä Sonny tulee, jos ne huomaisi esimerkiksi. Slid to Crosby. Good shooting place. On to Tavares. Inside the final minute of the period. Moved along and in. No, mä perkele striimaan sitten, niin mä sori lopettelen tämän pelin jälkeen, että sinne jäi pari pelikutsua nyt jäi, mutta mä joku toinen ilta striimaan uudestaan. No mä voisin Sony kokeilla. Rene's had days when he's been spectacular, but this is not one of those. An example. No, mä pelaan äkkiä suomasta, niin mä kerkin ruuat sun muut laittaa ja käydä saunassa ennen sitä pelistriimiä. Ei muuta kuin Kiinan muurille. Kiitoksia Nikolle. Joo, mä tiedän, Jani, pois alkaa, mutta mun täytyy ruuat sun muut saunassa käydä ja ennen sitä niin vähän valmistautua peliin. Semmonen homma. Mut mä otan viimeisen pelin nyt, eli katsotaan kuka siellä on ensimmäisenä. Joo, otetaan Johnny tästä vielä, niin sit se on. Laitahan Johnny uusi kutsu äkkiä, niin miten he varmaan katso, kun meidät viidät sirkuksen? No, sanotaanko, että se on niinku paljon niinku, voi olla mielenkiintoisempaa sirkus, elävää niinku taidetta ja eläimiä ja sun muuta, niin kannatan mieluummin sinne menoa toispuoleen. Et sitä harvoin semmoisen tulee itsekään en ottanut semmoista käyvökkää kertaakaan, muista ainakaan. Laitoin jo. Joo, huomattu on. Jaa, tuo on vähän huonompi maalivahti nyt vastas. 84 MP. Products. No, me Products keretään kyllä pelata, niin mä voin vaikka Products kuvata vaikka tupaajien taistoon meidän peli joku päivä, jos sulle käy. Pishoppi. En mä Jani voi tänään enää. Kyllä me keretään, tässä on vielä vuosi aikaa uutta nähdä. Ei oo häpiä mitään. Sen suhteen. Nyt menee aloksi pituun. Mä muistan, että Sonya vastaan meillä on tiukkaa peli. No, ei nyt läpi liian pitkään. Oi, ja Pekka ottaa ja you want to score goals, you have to go to this area. No, you got to find a way to put it in the net. Lukos in control of the puck and neutralizes. Oi, sieltä on lähellä. Fires a shot. Se menee pitkä, se on rahti vahingossa. Play is
Juu, mä varmaan opetan tämän jälkeen, että mä rupean ruokaa laittamaan tuossa saunaan lähtemään ja semmoista, niin mä sit varmaan silloin kuuden jälkeen palaan. Sen koko ukko-striimin kokeillaan ihan uutta hommaa, niin mä voisin vaikka striimata joka ukon peli jatkossa. Jos se vaan teille maistuu, että striimataan, jos siitä ei tule mitään kalapaliikkia Nelonen median tai YouTuben puolelta, silloin ilman muuta. Nicely into the zone. Slid to Kane. Washington's in their own end and shifting gears. Wristed one. Ay, ay, Mr. The Capitals have their goalie at the bench and they've replaced him on this delayed call. Tarasenko's getting a minor for interference. You got to play with controlled emotion. You can't run around and hit everybody, especially when they don't have the puck. There's always a start to your power play night. No niin, morjesta Utikla, niin oltiin viimeistä peliä, niin sen jälkeen pidetään parin tunnin tauko ja sitten striimataan koko ukkopeli livenä. Et siihen koitetaan saada ennätys yleisö, niin katsomaan ukkopeliä. Laitetaan facecamia tietenkin siihen mukaan, niin näettekö, otellaan vähän kaljaa ja viuna siinä ukkopelisaikana samalla. Silleen, että ukkopojat on kännissä tänään. Seems like he was in too tight on the goaltender. Loose puck knocked away by Brody. Saved with a blocker. And that whistle will give them relief for the moment. Paljon sun katso ennätyssä niin striimeissä. Pekarine is the 250th ukon peli striimaa. Totta kai mä yritän niinku DNA TV kautta, vaikka se nyt vähän niinku backiin tai sille vähän hidastelee, mutta kokeillaan ilman muuta. Mä en tiedä, pystyks mä TVn kautta striimailla. Mun täytyy sitä testailla ennen peliä vielä kehetä, niin, tai sitä striimiä. Vittu on tiukkaa, niin mä muistin, että tässä tulee paha tiukka peli. Sony on hyvä pelaa. Käykäänhän pojat laittaa vielä likeet ennen kuin mä tämän lopetan, niin mä tiedän, että tykkäätte näistä fani-NR-striimeistä, että järjestettäisi toisinkin näitä. Niin, että mitä enemmän likejä, niin sitä tiiviimmin tulee fani-NR-striimiä esimerkiksi. Että tää miellytti teidän silmiä, että pääsette pelaamaan niin kuin yhdessä. Solid defensive position there. He's in on an onside play. Shoots one. Outstanding save off a chance. Oh, the goalie was screened on that. Good shot, but a better save. Pitching this one to Tavares. Lukos up the wing settling things. Dances. Oi vittu, torjumassa. Knocked to a knee, lost it. The Capitals leave their own zone. Laitan pyynnön ystäväksi ja peliin. Kaikki tykkää pani. Oi vittu, ja mä luin chattia. Ja taas mä luin Produksin vittu viestiä, niin ei jumalauta. Jos sä Produks oot paha ilman lintu, tälleen huumorilla piirte silmäpunnassa. Aina kun mä luen sun viestiä, niin tapahtuu jotain pahaa. Se on näköjään muistettava, kirjoittaa lapulle ylös. Älä ole Produksi. Viestejä chatista samalla kun pelaa. Tapahtuu muuten pahoja. Joo. Pää
Ei vittu saatu käännetty. No se oli siinä. Ja kaikille kavereille sitten kun striimaan. Meinaakseni voi mua. Kaikki tykkää panijana. Kyllä. Juu, painakahan pojat peukut tälle videolle. David's late period tally has made all the difference and will cause both coaches to say something. Intermission is here. Joo, niin mä voisin nyt, tässä on 206 täynnä, niin pistää nyt tän striimin pakettiin ja ruveta vähän aikaa syömään ja saunomaan ja rauhoittumaan ennen kuin testaillaan, että toimiiko se UK:n peli tähän striimiin miten. Et ei muuta kuin kiitos Johnnylle, että oli vitun tiukka peli, että vähän kun silmä vältti, niin heti tuli maali, mutta niin se alkaa 18.15 alkaa UK:n peli, muut alkaa. S-peli on nyt menossa 15.00 ja muut pari oli 17.00, se normaali aika. Se on aika helppo pistää päälle, mutta nelonen ei tikkaa. Niin, mä sitä mietin, että kadataan miten se menee, niin mä en lupaa vielä 100% mitään, mutta se on kiitoksia ja paljon kiitoksia kaikille tietenkin, koitte striimissä ja toivon mukaan nähdään parin tunnin päästä, niin se on morot.